helppo tapa, mutta se varmaan on vaan sillä puolella. Tällä puolella se ei olekaan epämuodollinen helppo, mutta laitetaan vaan kuvat menemään. Eli mun tarinan matka, se on mun ja Valon matka, joka on kestänyt noin parikymmentä vuotta ja on tässä vaiheessa tällä hetkellä. Ja katsotaan, mihin suuntaan se sitten tästä etenee. Ja oikeastaan se alkoi tuossa todella parikymmentä vuotta sitten Kuopiossa katsoessani tällaisen ranskalaisen Robert Doisnon näyttelyn, rakastuin ranskalaiseen romantiikkaan, katukuvaukseen ja niihin kuviin, tällaisiin ajattomiin kadulla otettuihin tilanne- ja tapahtumakuviin. Ja sitä kautta 10 vuotta myöhemmin niin mä päädyin ja huomasin olevani jollain tavalla vielä enemmän ja aktiivisen Valon kanssa tekemisissä. Ja mun seuraava oivallus oli se, että valolla on luonne, on erilaisia valoja, on kovia, teräviä, pehmeitä ja ensimmäinen sellainen Meikrotoopin kuvat joista puhutaan, että valon ja muodon mestari, niin pääsin niitä tutkimaan ja kokeilemaan ja tää oli niin kuin niitä kuvia. Ja sitten se lähti vähän lapasesta ja valosta alkoi tulla intohimo, valaisin ja kertyi lisää harjoittelua, kovaa työtä ja intohimoa. Ihmisiä oli malleina, mutta useimmissa tapauksissa oli enemmän valonmalleja kuin itsenään kuvassa ja persoonina ja yksilöinä, vaan enemmän siinä, että käytettiin ja harjoiteltiin valoa. Tämä on kuva, jossa porukka on Kapeenkoskella, perho kalastaa yhdellä hienoimmista Suomen koskista. Ei siinä sen ihmeempää, mutta tämä kuva kertoo paljon siitä, mitä kuva on minulle. Se on yleensä vaan se yksi osa kokonaisuutta. Se, että yksi kuva saadaan aikaan, niin se on monesti sitä, että siinä on pari tuntia tehty joukon kanssa ja mä oon havainnollistanut asioita, valoa, asettelua, sonnittelua, malliohjausta, mitä se sitten ikinä onkaan. Mä oon ympäröitänyt joukolla innostuneita valokuvauksen harrastajia tai ammattilaisia, jotka haluaa oppia lisää. Ja se kuva on vaan se yksi osa. Sitten kun mä olin harjoitellut sitä valoa, niin oli hienoa päästä vain kuvaamaan nainen ja kamera periaatteella. Ja tutkin Henri Cartier-Bressonin ratkaiseva hetken kuvia ja lähdin kuvaamaan ja katsoa, kuinka se valo nähdään ilman sitä rakentamista. Ja kuinka siellä kuvataan niitä kuvia vaan katsomalla. Ja tähän kuvaan liittyy, kun mä olin siellä, niin mun tämmöinen tuutori lähetti viestin, että kuvaan on välillä vähän tunteillakin. Ja mä ihmettelin, kun mä olin harjoitellut analyyttisesti valon näkemistä, mitä ihmettä se tunteilla kuvaaminen edes tarkoittaa. Ja kun tätä kuvaa kuvasin, niin mä sain sen oivalluksen ja tässä muutenkin. Ja sen takia tämä on jäänyt sellaisena merkityksellisenä kuvana. Henri Cartier-Bressonin sanat "Seeing is everything" on jäänyt mulle mieleen siitä, että se näkeminen on kaikki. Että valokuvaaja elää vähän niin veikset perällä ja tarkkailee koko ajan. Ja ensin mä ajattelin, että se on pelkkää sitä näkemistä, että me katsotaan koko ajan mitä tapahtuu ja ollaan kamera valmiina. Mutta sitten mä oon myös huomannut, että siihen liittyy muutakin. Tämä on merkityksellinen kuva, koska tähän liittyy sattuma. Tämä on mun ensimmäisen valokirjan kansikuva. Tätä kuvatessa analyyttisesti ja pohdinnollisesti yhtäkkiä kävi niin, että kamera päästi oudon ääni ja mä ajattelin, että nyt tuli tuhansien remontti. Mutta asetukset oli vaan muuttunut ja sattuman kautta kuvasta tuli tällainen. Tämä oli mulle siinä samassa kirjassa henkilökuva. Henkilön kasvot ovat jo valossa, niin mulle semmoinen opiskelun paikka oli se, että otetaanpa ne välillä ne ihmisetkin kuvaa ja harjoitellaan sitä ihmisten kanssa olemista, koska henkilökuvassa ja ihmisten kanssa työskentelyssä se on kaikkein tärkeintä, että me ollaan läsnä ja tehdään niitä juttuja yhdessä. No valolla on väliä muulloinkin. Tämä kuva on mulle merkityksellinen siksi, että mä yhtenä pimeänä iltana kävelin tuolta Hatanpään valtatieltä omissa ajatuksissa täysin ja jäin melkein auton alle, koska myöskään taksikuski ei nähnyt mua. Ja siitä lähtien tuli tämmöinen innokas heijastinlähettiläs ihan vain sen takia, että se on merkityksellistä. Tätä kuvaa mä olin silloin tekemässä, tutkimassa valoa, ehkä vähän terapeuttisestikin ja niin kuin pohtimassa, millä tavallaan eri tavalla taas valo voitaisiin käyttää. Ja kävelin vauhdilla sitten kotiin, ajattelin, että nyt näen ne kuvat koneelta ja unohdin sitten katsella minnekään. En ollut enää veitsen terällä ja jäin auton alle. Ja tämä on mun mielestä mahtavaa, vähän niin kuin noissa edellisessä. Ottaa vaan kamera edelleenkin ja lähtee vaan kuvaamaan. Tämä on semmoista terapiaa, tämä on hauskaa, sitä tunteella kuvaamista. Ja sitten vaan niin kuin katsoa, mitä saa aikaiseksi kuvata ja mennä kotiin koneelle. Laittaa kuvia vierekkäin, tehdä kuvaa pareja, kollaaseja, kolmen kuvan sarjoja, etsiä niitä teemoja, samankaltaisuuksia, vastakohtia.
ja tehdä vaan semmoisia visuaalisia kokonaisuuksia. Ja siitä nautin edelleen ja kokoaikaisesti, jopa välillä täällä Tampereellakin sitten teen tällaisia ihan vaan niin fiilistelläkseni. No, välillä musta on kiva myös ihan vaan sosiaalisen median päivityksiin yrittää kertoa kuvalla tarina. Eräänä aamuna menin Helsinkiin opettamaan aikaisella junalla ja ajattelin, että on tämmöinen early birds meininki. Ja kun näin nämä kyseiset linnut siellä, niin puhelin, joka on aina meillä kaikilla mukana, niin oli sitten välineenä ja otin sitten tämän kuvan siinä. Lisää lintuja. Tämä kuva on sillä tavalla hauska, koska mä näen paljon kuvia, jotka mun opiskelijat on ottanut mun antamien tehtävien mukaan, mutta tänä keväänä mulla on ollut mahdollisuus olla mukana kuvaa kävelyllä, jossa on yhtäkkiä ihan satunnainen joukko, joka kuvaa ihan mitä vaan. Ja on mahtava nähdä, miten eri tavalla ihmiset näkee maailmaa. Tämä on merkityksellinen kuva, tämä on uusimmasta kirjasta, kansikuva, Pose-mallin ohjaaminen. Ja se edustaa mulle sitä kovaa työtä, 2 vuoden sitoutumista, useamman ihmisen vapaaehtoista sitoutumista yhteisen tavoitteen eteen. Ja sen takia toi on mulle niin kuin merkityksellinen. Ja tämä on siitä samasta kirjasta isoin kuva. Kuva, jonka tekemiseen mä en ikinä tehnyt tällaista, ja minkä takia tämä tehti oli vain, että kun mä haluan tehdä näin. Ja 20 ihmistä sitoutui päiväksi vapaaehtoisesti tätä tekemään, ja sitä valmisteltiin useamman ihmisen kanssa muutama kuukausi. Ja sen takia tämä on taas niin kuin tärkeä. No, tämä on otettu puhelimella muutama päivä sitten. Kohta meillä alkaa se syyskuu, alkaa se syksy, ja jollain tavalla vaikka sanotaan, että se alkaa kohti kuolemaan, mutta kuitenkin on uusi vuoden aika. Ja mun mielestä nämä leiskuvat värit niin on sellainen ja paloa kohti, että mitähän sitä seuraavaksi tulee mun polulla ja teidän polulla. Kiitoksia.